Okei, nyt ruvetaan olemaan kaikki pikkuhiljaa. vaan tää on KKYlle, joka ei ole paikalla. Kiitos KKY! Eli mä haluaisin ihan julkisesti kysyä, koska sitä ei ole mistään vastausta tullut. Tää huutaa aika kovaa. Eli miksi meidän raportti, mille tää on perustunut, on ihan puhtaasti numeroita? Mäkin voin laskea, kuinka monta meitä tälle kompassille mahtuu, jos mä nyt vaan jaksaisin. Ja se ei itse asiassa mua hirveästi kiinnosta. Siinä lukee paljon tilaa me tarvitaan ja kuinka monta meitä sitten on yhdessä luokassa. Meitä ei kiinnosta. Mahdollisimman vähän, mutta meitä ei kiinnosta. Miten on mahdollista, että meidän tuleva opetussysteemi perustuu lukemiin, eikä siihen, kuinka hyvä meillä on olla?
saadaan järjestää tämmönen torikokous, on ihan puhtaasti teidän ansiota. Ja vaikka on ollut kivaa, niin ei oteta enää